Ruumiin jäsenet kilpailivat siitä, kuka saa olla johtaja. Pää sanoi, minä luon kaikki ajatukset, minun tulee olla johtaja. Mutta minä suoritan kaikki työt, sanoivat kädet. Minähän kuljetan koko ruumista, sanoivat jalat. Perse sanoi, minä haluan olla johtaja. Mutta muut ruumiin jäsenet alkoivat vain nauraa. Silloin perse alkoi kiukutella ja kieltäytyi toimimasta, jolloin jalat heikkenivät, kädet alkoivat täristä ja pää sumeni. Näin perseestä tuli johtaja. €5. Oho. 5 euroa, eikä mitään voi, kun verot vaan kuulemma nousi. Ei vittu, mitä porukkaa siellä on taas. Mitään te ootte sinne äänestänyt? Ne vittu, me ollaan mitään äänestetty. Ei tosiaan. Ette te sitten saa valittaa. Ai vittu tosissaan. Ja vittu pohjoiskorealainen logiikka. No, mitä tässä nyt voisit tehdä? Rukoilla saatana. Niin vai Jeesusta? No kuinka voin auttaa? Vittu Jeesus. Niin, että voinko olla jotenkin avuksi? Hei, sähän voit tehdä vedestä kaljaa. Sori, ainoastaan viiniä. Kukas niitä alkoholiveroasioita ajaa siellä? Räsänen. Mä oon yrittänyt jutella sen kanssa, mutta se ei kuuntele mitään. No vittu, mene itse sinne eduskuntaan. Hei, haluaisitko täyttää kannattajakortin? Miksi? Olen siis asettumassa ehdolle eduskuntavaaleissa ja perustan valitsijayhdistys. Siis kyllä mä nyt sen ymmärrän, mutta minkä takia sä et liity johonkin puolueeseen ja pyri sen listolta? Niin, oikein mikään puolue ei edusta mun arvoja. Paitsi, no ehkä RKP, mutta kun mä en ymmärrä ruotsia. No entäs kristillisdemokraatit? Hei, tuu mun mukaan, mä autan sua. Molemmissa on kyllä puoleensa. No otan molemmat. Niinku keskusta. Vaihdat sit väriä sen mukaan, kumpi on suositumpi. Mä voin etsiä sulle vielä pari lisää. Mut uskasit vaan, sä pääsit kokoomuksen listoilta läpi vaikka yhdellä äänellä. Niillä on sellaisia haravia siellä. Niin, meillä ei vaan oikein noi arvot kohtaa. Ei kokoomuksella ole mitään arvoja. Sä voit mennä sinne vaan edustamaan ittees. Ja ne kaikki muutkin tekee. No? Ihan hyvä. Mutta? Tää tukka täytyy leikata. Sä näytät nyt tosi tekopyhältä. Jätkä se mikä demareitten listoille haluu. Kirkkoherran. Ja Hennen tässä, terve. Terve. Soittelin sellaisella asialla. Olen Jeesuksen vaalikampanjan kampanjapäällikkö. Hetkinen, anteeksi. Voitko tois? Edustan siis Jeesus eduskuntaan 2015 kampanjaa ja meidän toiveena olisi järjestää vaalitilaisuus kirkossa. Katsotaanpa. Ja milloinka tämä pidettäisinkään? No, vaalit ovat huhtikuussa, joten ennen sitä. Aivan. Katsos, neiti. Me kirkossa emme mielellään ota kantaa politiikkaan. Puhun nyt Jeesuksesta, jos et sattunut kuulemaan oikein. Niin. Meillä on kyllä nämä julkissaarnaajat puukattu nyt jo vuodeksi ainakin eteenpäin, että tällä kertaa nyt ei onnistu. Mutta siunausta kampanjallenne, ainakin näin epävirallisesti. No, hei hei. Et muuten ikinä usko mitä. Sä näytät ihan rasistilta. Eikä se nyt hiuksista ole kiinni. Onhan niitä puolueita. Keskusta olisi sopinut muuten, mutta ne ei ole noin avoimia tämän asian suhteen. Kyllähän nyt äänestäjät mutta tietää, että persut voisi olla myös ihan hyvä vaihtoehto. Ei mä oon rasisti. Ja sitä paitsi, eikö sulla ole jo ennestään jotain kränää niiden muslimien ja juutalaisten kanssa? No, saitko sä sponsoreita? No en mä saanut. Mä kävin kyllä kaikista yrityksistä tuossa pääkadulla kysymässä, mutta ei kukaan lähtenyt mukaan. Paitsi
seksikauppa. Siis kaikki kuuluu kirkkoon, mutta ei kukaan usko muuhun silleen. Siis kävitkö sä kaupoista kysymässä? Ei, yrityksestä. Niin kuin sä käskit. Siis mä tarkoitin oikeita yrityksiä. Pörssiyhtiöitä, pankkeja. Pienyrittäjät on töissä koko ajan. Ei niillä ole aikaa politiikkaan ja veronkiertoon ja sen sellaisen. Anteeksi, mä ottaisin vielä lasin punaviiniä. Oota. Mitä sä teet? Mitä? Et sä voi alkaa dokaa keskellä päivää. Dokaa? Siis ruokajuomana mä sen tilasin. Sä kuulostat ihan vasemmistolaiselta. Ja me halutaan, että ihmiset alkaa pitää sua jonain ihme idealistina. No, realistisuus nyt on yksi asia, mutta pitäähän poliitikolla periaatteet olla. Hyvä. Nyt sä alat oppia. Illuusio on syytä säilyttää. Siis sitä vartenhan ne poliitikot on, että ne ajaa niitä asioita siellä. Tota nyt ei usko enää vihreätkään. RKP ehkä, mutta mä puhun ruotsia niin huonosti. No, saiko sä jotain sponsoreita? No en. Isikä ei suostunut, kun se sanoi, että se viime vaalirahakohu on vielä niin tuore. Onko sun isä rikas? Joo. Se sanoi, että sillä on vielä se toinen mediatalo lahjomatta. Täytyy vaan tehdä kampanja ilman rahaa sitten. Ei sellaista olekaan. Pitää ottaa lainaa. Eikö se ole vähän riskialtista? Kyllä nyt kuka tahansa lainaa saa. Sinä varsinkin. Sä oot vähän niin kuin tunnettu tuosta velkojen maksamisesta. Oikeudenmukaisuus, armo ja tasa-arvo. Eikä. Se on ihan liian kommunistinen. No, niitä arvoja mä edustan. Joo, mutta tulee sellainen semanttinen fiilis. Just niin kuin nämä vasemmistopuolueet. Emme haluta, että sä alat heti perustaa jotain riitasaa pikkukuppikuntaa. Käännytkö vähän oikealle? En mä nyt usko, että kommunistit haluaa olla mun kanssa missään tekemisissä. No kommunistit, vasemmistodemarit, mitä näitä nyt on? Tai no ei nyt demarit. Ne on niin yhtenäisiä sen työväenpuoluekulissinsa kanssa. Musta se on silti hyvä slogan. Nostatko vähän leukkaa? Ei, kun sen pitäisi olla jotain samaistuttavampaa. Jotain äänestettävämpää. Tuo sulkee nyt jo monta luokkaa pois. Tuohon tulee nyt sit se slogan. Mutta tämähän on tosi hyvä. Mikä? Sitten ei paljon samaistuttavampaa keksi. No ei keksi, ei. Meillä alkaa olla sit kampanja valmis. Mut yksi juttu meidän pitää vielä tehdä. Joo, me otettiin kuvia. Joo, mut kato, tää on paljon tärkeämpää. Kun sä otat näet tarpeeksi monta, niin susta voi tulla vaikka pääministeri. Ja siirrymme takaisin uskomattoman äänimäärän kahmineiden perussuomalaisten valvojaisiin. Minna, ole hyvä. Kiitos Arvi. Tunnelma tosiaankin on katossa perussuomalaisten saatua kaikki 200 kansanedustajapaikkaa. Löysimme kuitenkin täältä ulkopuolelta vaalien todellisen yllättäjän, Jeesuksen. Jeesus, anteeksi. Jeesus, kukaan ei ollut odottanut paluutasi politiikan kentälle. Miltä tuntuu saada Suomen kansan luottamuslause näin kansanedustajan paikan muodossa? Joo, meillä oli tosi hieno kampanja ja tämä on siitä niinku sitten palkintona, että kiitoksia. Aivan hienoa. Entä mitä mieltä olet päätöksestä jättäytyä suuremmoisesta vaalivoitosta huolimatta oppositioon? Mitä? Niin Timo Soini kertoi juuri toimittajille, että puolue jää jälleen oppositioon. No mä kuulen ekaa kertaa. No ei sieltä voi mihinkään vaikuttaa. Paitsi ehkä RKP, mutta ruotsinkielinen toimittajamme tietää siitä enemmän. Kiitos Jeesus. Palaamme studioon. Ole hyvä Arvi. Kuulitsä? Joo. No ei tästä ollutkaan mitään hyötyä sitten. Älä nyt ole noin pessimistinen. Sä oot kansanedustaja nyt.
sun pitää sanoa, että oli hieno kampanja ja niin edelleen. Tosiaan kiitos avusta. Eipä kestä. No mitäs sä meinaat nyt? No kai mä pyrin edelleen pääministeriksi. Että sä ollut edes ehdolla? Niin kansanedustajaksi. Mutta ei ne kato pääministerit eduskunnasta tule. Mä perin isin firman seuraavan 10 vuoden sisään. Sitten kun mulla on paljon rahaa, niin mä liityn siihen puolueeseen, joka sillä hetkellä sattuu olemaan se suurin. Ja kun pääministeri lähtee parempi palkkaisiin duuneihin, niin puolueen jäsenet valitsee keskenään uuden. Ja kokkarit on tosi perosoja rahalle. Entä jos on keskusta? Saa sitten rahalla strippareita ja rakennusmateriaalejakin. Tiedätkö, mä kyllä uskon demokratiaa edelleen. Mutta ei kai muuta kuin onnea valitsemallasi polulla. Tai jotain. Kiitos. Täytyy vaan toivoa, että ne ei ehdi kusta koko vitun paskaa ennen sitä. Kolmonen 6 euroa. No, onks nää jotkut jäähyväiset? Ei. Oikeastaan halusin vaan pyytää anteeksi, kun ei siitä verohommasta tullut sitten mitään. No, et sä siitä missään vastuussa meille ole. Eihän me ees äänestetty sua. Niin, ai niin, te ette äänestä. Me äänestettiin niitä vihreitä. Ne tyttelit osaa ottaa toistaa todella hyviä kuvia. No, mä toin nyt teille kuitenkin tämmösen. Jos siitä olisi vaikka jotain väliaikaista apua. No, mikäs tää on? Se on semmonen resepti. Älkää sitten tislatko.